Eli meillä on Lohjan kaupungilla Laurentius-päiväkodissa ollut nyt tänä syksynä käytössä sekä henkilökunnalla että vanhemmilla mobiiliavaus. Vanhemmille se on ollut hyvin mieluisa sen takia, että he voi aamulla tuoda lapset kaikessa rauhassa ilman, että täytyy odottaa oven takana, ja iltapäivällä he pystyvät omaan tahtiin tulla sisälle ja henkilökunnan ei tarvitse irrottautua pihalta. Ja jos sattuu olemaan kiireinen aamu ja avaimet jää kotiin, niin sitten tietää, että kännykällä pääsee sisälle töihin. Mulle äitinähän tämä on tosi hyvä, tämä mobiiliavain, just sen takia, että mä voin lapset tuoda sisälle päiväkotiin omaa aikaa, ei tarvitse häiritä niitä hoitajia siellä. Ja samalla sitten kun lapset tulee hakemaan iltapäivällä ja sitten tuntuu, että haluaa hakea sisältä jotain vaatetta, niin ei tarvii hoitajien tulla sitten availemaan ovia, vaan että pääsee itse sitten omalla puhelimella sisälle hakemaan lasten tavarat.